Niin, dokkarin viimeinen osa. Nyt niinku semmosessa pähkinänkuoressa. Mitä me ollaan tehty nyt viikonlopun aikana? Käyty leffassa. Joo, puolen yön aikaa. Ja Perjantaina. kävelemässä. Joo, nosturissa muun muassa. Meinattiin päätyä mereen ja sille, kun kasvu loppu kesken. Otettiin valokuvia. Valokuvia. Ja vedettiin sitä rakettiryhmän teemaa. Löydettiin sorsia. Niin, jotka tappeli. Ne. Se oikeasti kuoli varmaan. Niin. Ja me oltiin tietysti miitit. Ai niin, ja sit Ai juu. siis oltiin homman baarissa. Ja Niin aamupalalla teetämässä. niin. Ja nyt on puoli tuntia, bussi lähtee. Niin miitti. Niin, ei oltu siellä. Tultiin äsken. Me unohdettiin. Tanssimattoa ja silleen. Jou. Ankkalaulu. Ankkalaulu. Näytääks me tästä mitään? Ei. Ei. Moi moi.